Hei! Ja tervetuloa työpaikan kahvihuoneeseen. Kello on 14. Nyt juomme kahvia. Kahvitauko on aina tärkeä osa työtä. Tiskiharja. Vedenkeitin. Tiskiaine. Tiskiharja. Kahvipaketti, suodatinpussi. Lusikka. Muki. Lautanen. Terve. Tämä on meidän kahvihuone. Meillä on kahvitauko aamulla Se ei ole tiskikone. Tiskikone pesee likaiset astiat. Missä on tiskikone? Se ei ole tiskikone. Tiskikone pesee likaiset astiat. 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 Kyllä, se on tiskikone. Näytä minulle, missä on kahvinkeitin. Nämä tavarat ovat yleensä kahvihuoneessa. Missä sitten on sokeri? Se ei ole sokeri. Se ei ole sokeri. Se ei ole sokeri. Se ei ole sokeri. Se ei ole se ei ole se ei ole hienoa. Se on Missä on lautanen? Missä on suodatinpussi? Tehtävä 3a. Harjoittele sanoja lisää. Yhdistä lauseet oikein. Tyhjentää. Keittää. Tehtävä 3c. Ostaa. Ota selvää. Mitä seuraavat verbit tarkoittavat? Tyhjentää, pestä, ostaa, keittää, ottaa. Laittaa seuraavaksi on käskyjä ja pyyntöjä, joita voit kuulla kahvihuoneessa. Yhdistä oikea sana oikeaan paikkaan. Keitä lisää kahvia. Henkilökunnan taukotilan käyttäjät. Likaiset astiat viedään suoraan tiskikoneeseen. Käynnistä kone.